Mä rupesin pelailemaan vaan ja unohdin teidät tuohon alkuruutuun. Näin voi käydä. Okei, Aveline palasi ja sai älyttää salamurhatehtävä ilmeisesti. Metriä tohon suuntaan. Eli tää menis kiipeilytehtäväksi. Tänne. Sitten tästä ylös. Okei, se tää ei ihan onnistu. Unsafe jump. Niitä ei kyllä hirveesti tarvitse yleensä tässä pelissä tehdä. Sivuille tästä. Ei. Täytyis päästä tonne. Nyt se suostui menemään tuohon roikkumaan. Ja tästä ylös sitten jo. 40 000. Ei vaan, tässä on ollut vähän flunssaneuvolo viime aikoina. Kuka tämmöseen turvallista mennä? Ei varmaan. Sitten sukelletaan. Tässä vähän vauhtia, ettei hukuta. Tuossa kävi hetken aikaa semmonen aivopiero, että mites tää nyt taas uikaa? Mikä peli tää nyt olikaan sillä? Nyt saa traps and obstacles. Aa! Tuossa on muuten joku ilmapaari välissä, että olisi voinut ottaa muutama siomauksen tätä ilmaa. Noin. Aarearkku. Minulle kiitos. Se on tuolta takaa oikealta pääsee ilmeisesti. Tästä ei pääse. Tai joku tämmönen Tomb Raider-tyyppinen putsla taas kerran. Tuonne pitäis kai päästä 90 metriä tuohon suuntaan. Mutta... se on edelleen Navigate Underwater Tunnels, eli mun täytyy sukeltaa lisää. Todennäköisesti. Why? Ouch. Miettimään, että onko mä ton paikan itse asiassa tarkastanut ihan täysin. Kun tänne pääsee ylös. Näin. Niin minkä takia tää paikka olisi pelissä, ellei... Okei, no onhan tossa toi arkku. Täältä ei...
ei tuolla ole mitään. Joo, pakko palata takaisin. Tää oli vain joku tämmönen sivujuonne niin sanotusti. Noin. Niin, okei, tänne oikealle pitää mennä. Tuossa vaan sai vähän luuttia matkalta. Noni, jos meillä olisi nyt parempi onni taas reitin kanssa. Joo, 40 metriä tohon suuntaan. Kiitos. Noin. Löysimme jonkun karmivan temppeli. Vähän Tomb Raider-fiiliksiä tässä tällä hetkellä. Eli tommoset portaat on... tästä ylös. Ei pysty kiipeämään rumaa patsasta pitkin. Tonne pitäisi päästä. Mun varmaan täytyy tohon noin hypätä. Joo. Noin, nyt lähti. No okei. Tää on tehty aikaisemminkin. Indiana Jonesia. Ubisoft on varmaan ajatellut, että hei, mekin halutaan tommonen Lara Croft-tyyppinen niinku. Sitten. Climb the Chamber. Eli tässä yläpuolella on jotain, mihin pitäis kiivetä. Kuvittelen, että vasemmalle pitää mennä. Ja todennäköisesti vasemmalle pitääkin mennä sitten. Tästä nyt ei pääse kyllä eteenpäin. Tonne pitäisi päästä. Ja tässä on hajonneet portaat. Tosta voisi boostata itsensä johonkin. Tuo näyttää siltä, että tuota ehkä voisi... Ehkä. Ehkä kiivetä. Karttaakaan ei ole. Toi on vähän ehkä... Et sä... Pelästyin, että menee ihan täysin hutiin, mutta ei mennytkään. Tai se olisi ehkä jo täältä niin kuin kielekkeeltä jatkunut se peli sitten kyllä toisaalta. No siinä huomattiin, kun peli vähän autti. Eihän tämä mikään siis semmoinen Tomb Raider on, kun tässä on kuitenkin niinku aika paljon tietokone avustaa näitä hyppyjä. Et voi vaan niinku tyyliin painaa eteenpäin. Aha, taas tämmönen. Tuo on tää tarpeeksi rentoa onneksi. Hyppiminen ja satunnainen ihmisten puukottaminen. Jaha, edeltäjien raunioita taas.
Ja edeltäjät ovat Rauniossaan tehneet putsle-tehtäviä. Solvete putsle. Ah. Eli joo. Tää on niinku... yksinkertaista tollaista niinku prisma. Alasteella tämmöisellä prismalla leikitty. Ai, oliko siinä vaan tietty määrä siirtoja? Joo, joo. Mun mielestä mä olin ajatellut tän oikein. Mielestäni lähdin tekemään sitä ihan oikein päin. Viidessä siirrossa olisi pitänyt sitten saada. Äipälle artifakti. Were you successful? Do not show me. I have seen too much already. I need never lay eyes on it again. Mama, I will return to New Orleans and set everything. Miksi näin haluan nähdä noita? Then I will send for you. My dear tenacious daughter. I want nothing more than to be close to you again. But this colony is my place now. The people here need me. Nouvelle Orléans will always be haunted. Huh. I understand. Don't worry. This will not be the last you see of me. Be careful, my child. Papa, you're the face of death. Okay, toi on kuolemassa. What does the doctor say? Do not worry, my chérie. Se on vain kuolema. Papa! My dear love, do not frown so. Between your worry and your stepmother's tonic, the malady hurts less than the cure. Ilmeisesti ei ole parannusta tuohon tautiin. Evelyn, I am sorry for interrupting, but I need your assistance. It is urgent. Kuka pitää puukottaa? I love you, papa. Mä en tiedä, onko toi ihan periydyin mukana kaulustolla noin. I promised him safe passage to the north, but during his escape he was discovered by soldiers. He hides, but please, is there anything you can do with your business booming and your contacts in the bayou? Oui. I will get him to safety in utmost discretion. Jaha. Roolin vaihto seuraavaksi. Tästä bisnestäkin muuten hoitaa välillä.
bonjour. Ei sun sinne pitänyt mennä. Tyhmää. No, tää orja-persona onneksi herättää vähemmän huomiota kuin se salamurhaaja. Ja siellä on toinen tämmönen juju-ukko. Mitä näillä voodoo-dolleilla voi tehdä? Et se sinne halua mennä. Pääseekö täältä sivusta? Se on muuten kiristu. Joo, tätä taataa päästä. Ja George on taas on vähän niinku ongelmissa. George, yes. Come with me. What? Hurry, they're closing in. No, tää oli näin helppo. Okei. Tää täytyy johdattaa nyt jonnekin syrjäkujille. Sä haluat sinne mennä, kaveri ei pääse seuraamaan tosta vasemmalle ja sitten ohitetaan tää partio. Tää on vähän liian kuuluisa nyt. No muuten niinku taidettiin selvitä niinku pälkähästä. No niin, Yrjö tänne. Who are you? What are you? No one said anything about avenging angels or... Go, find safety in the bayou. Noni. Se oli siinä se operaatio. Full synkki. Ihan ok. Näköjään tää vaihtaa ihan automaattisesti niinku asustetta tässä roolia niin kappaleiden välillä. Niin se on täällä suolla tosi tunnettu tää salamurhaaja persona. Business rival. Joku startti tossa. Thank you.
viidakossa on viidakon lait. Näköjään mulla on hammuksetkin täydenty tossa välissä, että ei tarvi nyt tähän hätään ostaa lisää. Noni, täällähän onkin tämä kaveri. Aveline! Who is this? George, a friend. We have a situation I'm hoping you'll help with. Aveline, a friend of yours is a friend of ours. But we've got a situation of our own brewing. Kaikilla on tilanteita. Our Spanish friends want us to hand these supplies over to some, how do you say, patriot at the edge of the swamp. Okay. Patriots. Well, you know, from the north. Rebellion, upheaval, etc. A business opportunity by any other name. But for some reason, the Spanish soldiers keep trying to steal the supplies back. This sounds awfully familiar. You don't think... Oh, I try never to think. Se on varmaan parasta. Tai siis sijoittuu Assassin's Creed 3:n kanssa samaan aikaan. Would your patriot friends escort him north? If they want more supplies, they'll accept. Good. Let's go. Jaha, use only melee weapons. Protector Raft. Ihan kunnon proomu. Ja, kaveri hoittelee kyllä. Vasemmalla lisää. Pitäisikö tehdä vaan tämmönen rohkea vastahyökkäys? Varmaan peli. Don't swim. No en mä sitä voinut tietää. Taas tällaista parkouria. Eikö pysty ampumaan? Ei pysty ampumaan. Se oli nopeasti. Eikö tää osaa käyttää sitä? No. Oikein. Tehkää jotain. Ilmateitse pääsee hoottasta. Jaha. Voi ku kiva. Olipas se.
Ai niitä on tuolla. Lauttaa taklaavun vahinkoa aivan liikaa. Silleen. Ahoy! Upton? Hopton. Enchanté. These are the goods? Everything the gouverneur promised. And a few bonus items from your friends in the bayou. Ylimääräisiä musketin kuulia myöskin. You weren't detected, I hope? Not by any who still breathes. Luli vitsiksi sitä. Mr. Hopton, how secret is your arrangement with our Spanish gouverneur? Any fool can see the Spanish want to keep the English out of their territory. Any sense why Spanish soldiers would be shooting at us? We did meet one man who didn't seem so keen on the arrangement. Contrary fellow. Vasquez, I think was his name? Uh-huh. The company man is here. The what man? Monsieur Hopton, if you want your supplies to make it out of La Louisiane, additional security would be wise. May I suggest George accompany you? Ainakin osaa ampua. If he's willing to fight, the Patriot cause will be glad to have him. I will fight for you, sir. Over any cause. Be careful, Monsieur Hopton. I hope to see you again. Uh-huh. Monsieur Roussillon and I value your business. I will. The, Patriots value your support. Ok. Varmasti. Sitten jatketaan juota. Aveline! Gerald! He is back! Vasquez, the company man. Have any of your informants seen him? No. Aveline, since last week I have lost two of my men. Killed. Poison. Yllättävää. This is his work. I must find him. Perhaps he will attend the Capitan's ball this evening. Shall I confirm your attendance? Oui. Thank you, Gerald. And, Aveline, I... You will need someone to accompany you. I don't suppose... Gerald, are you asking to accompany me? Well... Oui. For, blending purposes, I believe it would be best. Strictly business, of course. Uh-huh. Of course. But not too strict, I hope. Ha. Seurustele ihmisten kanssa. Revolution! What a noble concept! Of course, war is always good for business. Particularly a war that's not in our territory. The good Spanish governor provides the goods. I relay them to my associates in the bayou. And they handle the... transfer. Ah. Completely bloodless. For me. Niin. Totta. Ah, Aveline, lovely as ever. How does your father fare? Kuolemassa. Stubborn as always. I look forward to seeing him on his feet soon. You must allow me one dance, that I may showcase your grace in your father's stead. That is very kind, Monsieur de Saint-Maxin. And if you could perhaps waltz me by your esteemed associate in the blue cravat, I have a business opportunity I'd like to put before him. Aveline. Always so serious. Nothing like my daughter Marie Félicité. Beneath the uniform, he is no true military man, I assure you. Twice, recruiters have approached me, claiming to offer me promotion if I'll serve in his secret unit. But I don't trust you. Salainen yksikkö. Good man. We could use more young men like you, with a head on their shoulders. Ne voin irrottaa sen. Good evening, senorita. You look
familiar. Were you at the governor's dinner party last week? I'm so sorry, I don't remember your name. Perfectly understandable for a man with such important affairs as yours, Capitan. Thank goodness for your service in the colony. The thanks is all mine, señorita. Will you allow me to express it with a dance? Kaikki pyytää tätä tanssimaan. Why, certainly, Capitan. I should warn you to be careful, señorita. Even here at this delightful party, danger is present. All soldiers are not what they appear. We were just discussing a terrible man. How scandalous! Is he here tonight? He is, at this moment, seated at a secluded table. Until the gavotte, Capitaine. I shall think of nothing else. Mikä eläin ton avelinen päähineen päälle on kuollut? Should marry. Whichever of us is the best dancer. Uh-huh. You would have me dance with all of you. I shall be exhausted. Please, señorita, allow me to save you the trouble. You need only dance with me. Marie Félicité, I thought the De Saint-Maxon girls only had eyes for governors. Now who is this? Señorita, give us your name. That we may know how to address the fairest woman at the bar. Uh-huh. I think not. But still, your complexion is beguiling. Please, señorita, allow me to complete your dance card. I'm afraid it's already full. That is simply her way. Have you heard? She prefers her father's warehouse to tea parties. Never calls on any of us. And her complexion? Jaa, juorutaan. It is shocking. Niinpä tietysti. Okei. Tos. Why, I do believe the minuet is the next dance, Señor Vasquez. Tanssikortti. Si, si. Tämmöistä, ne pelaa bingoa tanssimalla. Mekosta huolimatta, niin tänne näin. Tuus, nyt sulla on treffit mun tikarin kanssa. Assassinat. Noin. Good night, company man. Company man? No. You are mistaken. Ai pahus. What? Futile murder. Beautiful. Company man onkin nainen. She will make you suffer. No. Kukaan ei varmaan kaipaa tuota. Ketä ei pystynyt niinku kiipeilemään tässä mekossa. Kyllä se seuraa.
tuossa näitä sivut on tuolla päällä. No mä tässä niin kuin mekossa rupee kiipeilemään. Taitaa olla jopa mahdotonta. Tämä rooli siis ei kiipeile. Madeleine, Evelyn, I did not know you were attending. I came only to find you. How could you? A ball with a father on its deathbed. I save your words. It is too late. He is gone. Papa? No. Joo, joo, saattaahan se koi vähän korvata. Katos Vokkido. Mä en niinku... Hyvä pikku katsas Liberation, niin thanks. Joo, ei siis mä en huomannut vaan tota YouTuben chattia, kun tässä se on niin huonosti. Of course, Miles remains open to you. I care not about his will. Only that he has gone. His business is in my name, but I consider it yours. The law has no place between us. Uh-huh. Ei kaada muita ihmisiä, tosin hieno neiti on myöskään salamurhaa ihmisiä. Although the reconstruction of our network has required an investment of several years, the help of our American friends means we can now reach further than before. One of our newest informants sends word of a loyalist in New York who might, with a little pressure, unmask the company man. Please, go to New York and find your brother Connor. I have enlisted his help in locating Officer Davidson of Lord Dunmore's Ethiopian Regiment. Ja että Connori pitää löytää. Sillä on joku kuollut eläinkaulalla. Connor. Vähän hyppii tää tarina ympärissä. Connor? I'm Evelyn de Grand Pré, your brother from New Orleans. Noniin. Yes. Achilles told me you would come. Nää tapaa kerrankin. A loyalist, Officer Davidson of Lord Dunmore's Ethiopian Regiment. That regiment passed through here. Look at the destruction they left. Their trail leads this way. We will follow them carefully. Over there, through the trees. A trap. Keep after the sentry. I will hold off these men. Sitten juostaa. Unhand me! One chance to keep your life. Where is Davidson? Who? Come on, time's up. He's in the fort. That was easy. Why is it you call yourselves loyalists again? No, no, uskollisia itselleen vaan. Easier to be loyal in the safety of the fort than out in the snow with a knife to your neck. Yeah. Run home now and don't let me see you again. You won't be able to run then. Täysin tää tapa kaikkia. Tää on veline. Se ei niinku näe pointtia siinä, niin pistetään kaikki vaan kylmästi hengiltä. Climb. Aha. Voiko kiva. Okei, okay. Alle minuutissa. Pääseeks? Joo, se vetää tosta tota rotkoa pitkin. Sitten. Tästä tulikin yhtäkkiä platformeri tästä pelistä. Tuo on okei, vasemmalle.
No olipas tää aika helppo. Jaha, tästä pitäis mennä ja... Reach the bridge. Connori tuli perässä. Tämä on kyllä huonompi kuin mun miekkani. Vähän kanssa niin kuokkaan tossa. Tei hirveen pahasti. Näin me ovat kolmosta kierrättäneet jonkin verran. Can you get across? Eiköhän. Push the beam forward to corner to get the cross. Okei, ei voi roikkumalla. Kevyt naisihminen. Noini. Nori tulee. Siihen loppu se surina. Find a way in. I will go around and divert attention. Jaha. Jump over the fourth wall, eli... No, etsitään joku puu, mikä on vaan sopivasti lähellä. Se oli aika näppärästi.
Find Davidson. Luultavasti jossain tuo oikealla. Ruoskan voimalla eteenpäin. Vai onkohan sillä liian? Niinku kaksi tyrmäystikkaa. What? George? Is it you? Jos se oli kaksoisagentti. Officer, Davidson. If you would kindly pay me the respect my rank commands. Fighting for the British? And working for my enemy who would enslave you? I'll say something's rank. Ha! Jaha. The loyalists have guaranteed my freedom. I will fight for it and win it for myself. Meanwhile, the slaves and the poor are targets in New Orleans, and you play the hero in New York. Who do you serve? And do you really think yourself free? Charity should begin at himself, Miss Aveline. Saattaisi muuten tästä olla hyöty. Takapuoleen vaan. Pistu takapuoleen tämä auttaa. Jaha, tulee pakokohtaus. Täällä onkin sitten jostain muusta kanakkunasta. Tai etupuolelta. Vai jotain railoa pitkin niin kuin takapuolelle. Okei, portaat tässä on niin periaatteessa vinkkinä, että niin tätä kautta pitäisi mennä, mutta kuitenkin. Okei, se ei pysty jostain syystä. Eiku joo. Tässä tuli tätä käytetty. Sitten. Hajonnutta tornia pitkin tänne. Ylimääräisen monimutkainen tää pako. Räjähteitä täynnä koko vankkuri. Jaha. I had hoped it would not come to this. Now, in death, eternal freedom. You mock me. I chose my destiny. That is real freedom. Perhaps one day you will know it too. I... Who is the company man? The answer has been in your own backyard all along. Was it an adoptioäiti? Open your eyes. Eli New Orleansissa joku nainen.
Did you find what you sought? Oui. And much that I didn't. Connor, are you always certain in the means and ways of the Brotherhood? I... Connor vaan tekee sitä, mitä tykkää. Of course. Travel safely. It's the arrival that concerns me. Then you are on the right path. Huh. Voin sen oikein ajatella tietysti.